Morjesta ja tervetuloa seuraamaan mun viikonloppuani. Mä tulin just töistä ja ai että oli ihanan keväinen ilma, kun mä kävelin kotiin. Oikein semmonen siis jotenkin tuntui vaan niin keväältä. Aurinko lämmitti ja oli kaunista ja hanki hohti melkein tuolla kun käveli. Ja oli vaan tosi kiva sää. Aamulla oli tosi kylmä, kun mä kävelin töihin, mutta nyt siellä oli lämmennyt kyllä tosi paljon verrattuna siihen. Sieltä se kevät vain tulee. Mutta nyt mä ajattelin hypätä suihkuun. En jaksanut aamulla pestä hiuksia, niin ajattelin, että käyn tässä välissä suihkussa, niin pääsee sitten mukavasti aloittamaan puhtaalta pöydältä viikonlopun. Nyt on kuulkaas kamut semmoista tiedossa, että mä oon lähdössä viikonlopuksi Lapualle mun siskon kanssa meidän vanhempien luo. Ja mun pitäisi nyt miettiä, että mitähän mä mahdollisesti voisin tarvita siellä mukana. Aina sama ongelma. Mä oon siellä siis 2 yötä, eli tuun sunnuntaina takaisin. Eli en nyt silleen hirveästi tarvi mitään, mutta jotain. Jo, ehkä mä menen vaan niin helpolla, kun mä voin päästä. Mä pidän näitä samoja housuja. Kyllä mulla siellä nyt on joku semmoiset ololököpöksyt, mitä mä voin sitten mahdollisesti käyttää siellä ollessa. Niin uskon, että näillä pärjään sitten 2 päivää. Mä sain eilen semmoisia terveisiä, että yksi tyyppi, ketä mä en ole itse edes tavannut, niin oli kehunut mun videoita Santulle. Ja siitä tulee aina jotenkin tosi epätodellinen fiilis, jos joku puhuu mun videoista jotain niin kuin livenä. Ja etenkin jos se on semmoinen ihminen, kenellä mä en ole itse mainostanut, että mä teen näitä videoita, vaan se on löytänyt jotain muuta kautta mun videoihin. Ja varsinkin nyt, kun se oli vielä sellainen henkilö, ketä mä en ole koskaan tavannut, että sillä oli vaan joku yhteys muhun oikeassa elämässä. Niin se tuntuu jotenkin niin epätodelliselta, että niin kun joku näkee näitä videoita tavallaan. Tai niin kun mulle te olette vaan kasvottomia ihmisiä, te katsojat, tai suurin osa teistä, tai oikeastaan te olette kasvottomia numeroita, niin tuntuu siltä, että oikeasti kun joku mukaan katsoo näitä mun videoita, kun kuulee, että joku katsoo niitä. Mutta se on myös tosi ihana tunne, kun ihmiset kehuu ja kertoo, että tykkää niistä. Ja mä just luin noita kommentteja mun uusimmasta videostakin, niin siis te olette ihania. Tosi kiva, että te jotenkin kannustatte mua ja mä oikeasti mietin sitä mainosasiaa vaikka kuinka kauan, että onko mä jotenkin mikähän se sana on. Tulee mieleen greedy englanniksi, mutta mä en ole ihan varma, että tarkoittaako se edes sitä, mitä mä mietin. Ahne. Että onko mä niin ahne, että mä otan vaan kaikki mahdolliset, mitä mä voin saada. Vai näin. Mutta te sitten kommentoitte, että totta kai mun pitää ajatella itseäni. Ja mainokset ei haittaa. Ja sillain. Ja oli myös ihana huomata, että ihmiset oli hypettänyt mun videota. Vaikka en mä edelläänkään tiedä, että mitä se auttaa tavallaan, mutta kiva kun olette jaksaneet. Taru laittoi just viestiä, että se pukee ja tulee sitten tähän meille. Ja kauhea kun tässä yhtäkkiä kaikuulu ja en ole aiemmin huomannut, että täällä kaikuisi. Mutta ollaan hetki tässä ja sitten lähdetään kohti juna-asemaa. Mennään junalla Lapualle. Aina yhtä hauskaa. Sitten äiti hakee meidät sieltä aseman läheisyydestä. Miksi? Mä kuvaan tätä hienosti ravattua. Ei ole jostain syystä yhtään vastuullinen aikuinen olo, kun ostin Halpahallista itselleni kuulokkeet, kun oli 20 tämmöiset vastamelukuulokkeet, missä on oikein tämmönen hieno, vähän niin kuin MP3-soitti, missä toi
Tai oletan, että se toimii silleen, että tosta pystyy vaihtamaan biisejä silleen. Mutta siis mulla on kuulokkeet, mistä jostain syystä se toinen ei lataa kunnolla. Tai siis se yhdistää hetkeksi, mutta sitten se menee nollaan niin kuin jossain parissa sekunnissa. Niin mulla olisi takuu siihen jäljellä, mutta mä en ole jaksanut viedä sitä, tai saanut aikaiseksi viedä sitä tonne sittarille, mistä olen ne ostanut, niin ostin sitten uudet. Toivottavasti nämä toimii sitten hyvin. Ja sitten mä oon käytännössä herkkulakossa. Ja oikeasti mä ostin kyllä eilenkin irtokarkkeja, mutta ostin tänäänkin 60 grammaa irtokarkkeja, koska mä halusin maistaa tämmöisiä isoja apinakarkkeja, mitkä on kai vähän niin kuin ne pienet semmoiset punaiset apinakarkit, mutta semmoisia vähän pehmosempia, tai pitäisi olla. Maistuu siltä, miltä mä ajattelinkin, että nämä maistuisi, eli niiltä punaisilta pieniltä karkeilta, mutta koostumus on vaan pehmosempi ja tämmönen vaahtoisempi. On hyvää. Kannatti ostaa 50 sentillä irtokarkkeja tämän takia. Sitä ei ikinä tiedä. Hyvältä se tuoksuu ainakin. Se onkin ainut, mitä tästä on tullut. Hienosti. Tuli eilen kaupassa yhtäkkiä semmoinen olo, että haluaa leipoa juustokakkua ja sitten mietittiin Tarunkaan, että mikä olisi hyvä. Semmoinen maku siihen. Ja päädyttiin siihen, että tehtiin vadelma. Ei vadelma, mitä mä selitän? Siis lime-valkosuklaa juustokakku. Käytettiin vanilja näitä tuorejuustoja. Ja nyt kun maisteltiin tätä, niin ehkä olisi kannattanut ottaa maustamatonta, kun valkosuklaasta tulee niin vahva maku. Ja noi limet oli silleen aika mietoja. Ei ollut silleen niin, kirpeitä. Mutta ehkä se vähän mytiintyy jääkaapissa sitten. Irti. Voitko tulla nyt vähän auttamaan? Mitä mä teen? No en mä tiedä, kun tää ei tartu kiinni ollenkaan. Tai sitten. Mitä ihmettä, mitä mieltä tällaisesta nyt on? Mitä sanoo? Parvekkeen pöydällä kesäksi siitä tehdä. Vaan. Tällaiset housen painavat isot. Syötiin äsken ruokaa ja oli tosi hyvää perunoita ja valkokastiketta ja lohta ja sitten vähän salaattia sen kanssa. Mä oon itse tosi huono tekemään mitään kalaruokia, kun mä jotenkin ajattelen, että mä en osaa valmistaa. Vaikka ei tuossakaan nyt ollut mitään sen suurempaa valmistamista, että laitettiin vaan lohi uuniin. Toki suolattiin ja silleen ennen sitä, mutta siellähän se kypsyi aivan itsekseen. Mut joo, sit mä oon vähän kokeillut näitä kuulokkeita, mitkä mä eilen ostin. Niin ihan hyvin tuntuu toimiva ja silleen mulle riittävä äänenlaatu myös. Mut sitten äsken kun mä selasin TikTokia niin, että mä kuuntelin tällä, niin ärsyttää, että kuva ja ääni menee niinku eri tahtiin. Ja oletan, että johtuu näistä, kun tuntuu, että se oli kaikissa videoissa silleen. En ole ainakaan muuten huomannut, että olisi semmoisia ongelmia ollut, niin eiköhän se sitten ollut näistä. Näissä on hassu tää näyttö. Se menee vähän niin kuin näppään lukkoon ja silleen täältä pystyy valitsemaan tilan, että haluaako, että on se äänen vaimennus, mikä se on se vastamelusysteemi päällä vai joku muu tila. Ja sitten kaiken näköistä pystyy täältä muokkaamaan.
Sitä mä en tiedä, että mikä tämä merkki on. Kun siitä painaa, niin se vaan heiluu tolleen niin kun. Kun se näyttää mun mielestä kameralta, mutta eihän tässä nyt tietenkään mitään kameraa oo. Pystyisinkö mä, jos mä avaan kameran täältä? Joo. Se ottaa kuvan. Siinä näkyy hieno kuva. Mutta siis, jos mä laitan kameran tai puhelimen tuohon pöydälle ja sitten painan wow. Aika jännä. En tiedä, että miten tarpeellinen tai hyödyllinen toi ominaisuus on, että voi ottaa kuvia tuolla, koska siis mulla on iPhone ja Apple Watch, niin mä pystyn siitä niin kun, ohjaamaan mun puhelimen kameraa, niin sinänsä ei tarvisi mitään muuta laitetta, millä ohjata. Tulee aika paksu ja paljon. Päinkö, että sä tulit, mistä mä sanoisin, että en. Onko se hyvä siitä tulee. Sujuu. Joo, pitää vaan kontsaa saada kanssa. Kuvaanko vielä omalla puolella? No, voit kuvata. Monikameratuotanto. No. Ei voi kukaan sanoa, että en ole professionaali. Tadaa! Ehjä. Se onnistui. Vaikka en olisi uskonut. Eikä ollut jääkaapissa muuta kuin 3,5 tuntia ehkä. Tuli tässä vähän extempore-reissu yllättäen Keskiselle. Tai mä itse sitä vähän niin kuin ehdotin, että voitaisiin mennä käymään, mutta mä en jotenkin ajatellut, että ihmiset niin innostuisi siitä. Ja sitten mä ehkä ajattelin, että lähdetään vasta huomenna, mutta mennäänkin nyt. Kello on 5:05. Olla vähän ennen 7 siellä. Hyvin ehtii. Jeppis. Ei ois kuin 2 euroa. No se. Ja. No niin, Keskisen reissusta selvitty. Mä kokeilin siellä 2 eri hametta. Ajattelin, että olisi voinut sinne UMK:n kenraaliin laittaa. Oli semmoinen kiva, kimaltava hame, mutta ei se sitten näyttänyt kivalta päällä. Eikä se toinenkaan, mitä kokeilin. Niin en sit ostanut niitä, mutta ostin muutaman kynsilakan. Tämmöisen kivasti mulla toi valo. Mitenköhän mä sen siirtäisin niin, että se ei tuu varjoja. Tämmöinen oranssi. Sitten tämmöinen niin kuin kimaltava, mikäli kiiltävä. Sitten pinkki. Sitten päällyslakka. Sitten 2 eri tummelia. Mulla alkaa olla lopussa ja mä oon tätä käyttänyt mun käsiini. Ja musta tuntuu, että tää on niin kuin parasta rasvaa, mitä mä oon käyttänyt käsilleni. Ja oletan, että tää on aika samaa. Siinä lukee käsivoide ja tässä lukee, että hoitovoide. Niin kun tää on vähän pienempi, niin se mahtuu paremmin vaikka laukkuun sit mukaan. Sitten testiin tämmönen joku Katrisen
kulmakynä, kun oli eurolla, ja noi kynsilakatkin oli puoleen hintaan. Sitten mä ostin tämmösen hiuspyyhkeen. Oisin ostanut Lidlistä, kun mainoksessa oli, että niitä tulee joskus myyntiin hintaan 1,99. Mutta sitten kun oli sen aika, että ne tulisi myyntiin, niin sitten siihen nettimainokseen oli vaan kirjoitettu, että toimitusvaikeuksia. Eikä ainakaan seinällä näkynyt niitä ollenkaan, niin toi sitten maksoi 2,95, niin ostin sen. Sitten vähän vaseliinia ja uusimman pop-ristikon. Ajattelin, että se on sama hinta, ihan sama koska sen ostaa, niin ostin sen sitten. Rahaa meni 25,43 €. Ja sitten me käytiin myös ruokapuolella ja sieltä mä ostin vähän just niinku perunaa ja porkkanaa ja semmoista vähän salaattijuttuja. Ne ei tarvitse sit huomenna käydä, kun mennään Seinäjoelle, niin kaupassa. Huomenta. Piti laittaa vähän meikkiä, kun mä halusin kokeilla tätä kulmakynää, minkä mä ostin eilen keskiseltä. Tai tää oli tämmönen niinku tussimainen. Mutta mulla oli niin kummallisia meikkejä täällä, kun mä en ottanut omiani mukaan. Niin tai siis omiani, niin nääkin on, mutta jotain semmoisia, mitä mä oon ajatellut, että mä en käytä jatkuvasti, niin mä oon jättänyt tänne. Niin oli niin kummalliset meikit, että oli hankala tehdä sopivaa meikkiä. Enkä mä oikein tiedä, että mitä mieltä mä tästä oon, koska ehkä mä en osaa käyttää sitä niin hyvin, mutta ei mun mielestä tullut ihan niin kiva lopputulos. Mutta kyllä se nyt ihan menettelee. Ihana, kun täällä paistaa aurinko. Otin tämän kulmakynän sävyssä Dark Blonde. Ja täällä lukee, että smudge proof and long lasting. Ja sitten mä kokeilin tätä niin kuin alkuun kädelleni. Niin kyllä se lähtee siitä. Ainakin jos ei sitä oottele, että se kuivuu kunnolla, niin ihan pyyhkimällä pois, ettei se nyt niin smudge-proofi ole. En osaa sanoa sitä. Smudge-proof. Eikö se tarkoita sitä, että ei leveä? Tai silleen. En ole varma. Yllätyttekö kovasti, jos sanon, että olen taas aloittanut uuden käsityön? Mä meinasin ottaa mukaan sen mun hameen, mitä mä virkkaan. Sitten mä ajattelin, että no se mahtuu niin huonosti mun reppuun, kun mulla on niin paljon kaikkea muuta tavaraa. Niin sitten mä ajattelin, että mä otan vaan niin kuin lankaa ja koukun. Niin aloitin tekemään tämmöstä toppia itselleni. Ja katoin YouTubesta jonkun ohjeen siihen. Eli tehdään vaan tämmönen pötkö ja siihen sitten olkaimet. Ja sitten siinä oli silleen, että siihen voi tehdä myös semmoisen kiristysjutun tähän niinku eteen, että sitten se vähän niinku molemmilta puolilta menee silleen kasaan. Niin katson, teenkö sellaisen vai pidänkö ihan vaan semmosena suorana. Ja sit mä oon vähän lukenut tätä Kaija K-kirjaa. Taru otti tän mulle. Ja mä oon lukenut nyt reilu 80 sivua tästä. Ihan mielenkiintoista tarinaa on kyllä. Ja tässä ehkä ainakin alkuun tuntuu, että avataan enemmän sitä nuoruusvuosia, mitä siinä leffassa, kun siinähän se meni aika nopeasti siihen, niin kun, siihen aikaan esimerkiksi, että Kaija oli sen Markun kanssa yhdessä, niin tässä on paljon enemmän semmoista niin kun ajalta ennen sitä juttua. Mielenkiintoinen elämä hänellä on ollut kyllä.
No niin, täällä sitä taas ollaan omassa kodissa. Ja mä ajattelin, että mä voisin vielä esitellä, että mitä mä ostin ruokapuolelta eilen Keskiseltä ruuaksi itselleni tänne. Ostin muutaman paketin teetä, osan Santulle ja osan sitten töihin, koska meillä on silleen, että me viedään sinne teetä tai kahvia tietty määrä kuukaudessa ja sitten me saadaan juoda siellä ja syödä sen, mitä halutaan. Niin, ostin sitä varten sitten pari pakettia. Mutta itselleni ostin suippopaprikaa. Sitten oli euron kilo tämmöisiä appelsiineja, niin otin niitä. Sitten pienen, mikä toi nyt on, jäävuorisalaatin, vähän kurkkua, olisiko tässä kilon porkkanaa. Sitten 2 kiloa perunaa. Ja sitten ihan tämmöisiä pikkuisia omenoita 2. Maksoi euro 50 kilo, niin otin sitten 2 tämmöistä pientä. Mitähän mulla meni sitten noihin mun ruokaostoksiini rahaa? Noihin mun ruokaostoksiin meni rahaa 9,55 €, mikä tarkoittaa siis, että mun helmikuun ruokaostokset on tällä hetkellä 160 aika tasan, eli mulla on 40 budjettia jäljellä. Aivan hyvä tilanne. Mä oon vähän yrittänyt silleen, että mulla jäisi UMK:ta varten mahdollisimman hyvin, että mä pystyn sitten ostamaan jotain. Voi olla, että käydään jossain syömässä silloin ja silleen, niin semmoista. Mutta kello on nyt sen verran, että mä varmaan laitan videot latautumaan koneelle, että mä saan editoitua tämän videon ja käyn sitten siinä välissä suihkussa ja editoin tän ja yritän saada sen tänään ulos, niin katsotaan onnistunko siinä. Mutta kiitos kun katsoitte videon ja nähdään taas. Moi moi!